Minä niin hyvän ystävän. Nyt julistetaan Kallion kirkon torstaina iltapäivällä kausi taas avatuksi. Ne, jotka ovat täällä ensimmäistä kertaa, niin ihmettelevät mikä. Me joskus pari vuotta sitten aloitettiin ja ollaan saatu kiinnostavaa ohjelmaa syys- ja evätkausien torstaiksi. Meillä on tämmöinen kolmiasteinen kuvio, jos voin siitä tässä alkuun kertoa. Meillä on täällä kirkossa päivärukous kello 12. Se on joka arkipäivä ja myös torstaisin. Ja torstaina sitten päivärukouksen jälkeen alkaa avautua kahvila tuossa kappelisalissa kuoriurkujen takana. Ja kello 13 on ohjelmaa kirkkosalissa. Teille varmaan tuolla ovella jo jaettiin meidän syyskauden ohjelmaa, jos ette sellaista saanut, niin ottakaa lähteissänne. Siellä Jasmin heimottelee niitä on vielä parisataa jäljellä. Ja tänään oli kiva avata aamulla jo Hesari, kun ne mainostivat meidän tilaisuutta. He olivat nimittäin ihan etsineet sinne uutislegenda Arvi Lindin kuvan ja otsikoineet jutun Suomen luotetuin mies. Sellaisenahan hänet tunnetaan. Joka ei ole nähnyt Arvi Lindin lukevan uutisia Ylen ykkösen puoli yhdeksän uutisissa, niin ei varmaan ole syntynyt Suomessa. Tai sitten on syntynyt 13 vuotta sitten tai vähemmän aikaa. Niin kauan hän on lukenut meille uutisia ja toimittanut uutisia. Hesari tiesi, että hän tuli Yleen vakinaiseksi uutistoimittajaksi vuonna 1967. Ja vuonna 2003 oli hänen kuuluisa viimeinen lähetyksensä. Oli semmoinen hauska juttu pyöriä tuolla netissä. Hänen lapsenlapsensa oli katsellut tätä lähetystä ja sitten kun Arvi siinä luvussa kävelee jonnekin valoon, niin kuin elämän lopulla kävellään, niin hänen lapsenlapsensa oli katsellut tätä lähetystä ja huudahtanut, että lähtikö Vahri nyt taivaaseen? No ei vielä. Hän on täällä tänään. Ole hyvä, Arvi. Hyvää iltaa TV-uutisista. Tämä oli tervehdys, jota toistelin 40 vuotta Yleisradion palveluksessa ollessani. Ja toden totta, nyt olen ollut eläkkeellä 12 vuotta ja unohduksen lumi on satanut päälleni. Ja nyt kun käyn esimerkiksi Yleisradion uutisluokka-hankkeen mukana Kouvolassa puhumassa mediakasvatuksesta ja TV- ja radio-uutisten tekemisestä, niin esittelen itseni, että olen Arvi Lind Ylen elämästä arkistosta. Ja tosiaan tämä asema on nyt isoisän asema ja on erittäin miellyttävää olla täällä teidän kanssanne tänään ja kiitoksia ystävällisestä kutsusta esitelmöitsijöiden listaa katsellessa. Herää suuri kunnioitusta. Äärettömän arvokkaita ihmisiä ollut jo edellisillä kausilla ja nyt tämäkin kausi on todella hienosti miehitetty. Uutisten kieli on tavallista suomen kieltä, joka on minulle rakas. Eli nyt kun puhun uutisten kielestä, niin välttämättä puhu mistään erityiskielestä, vaan siitä kielestä, jota me puhumme. Ja ennen kuin siihen varsinaiseen päivän teemaan ja aiheeseen pääsen, niin haluaisin tuoda iloni julki siitä, että olen nyt täällä tässä Kallion kirkossa. Tämä on sillä lailla läheinen paikka, että minun edesmennyt isäni aloitti palomiesuransa tuossa vieressä Kallion paloasemalla ja Korkeavuoren kadulla ja Hermannissa ja missä kaikkialla silloin paloasemia olikin Helsingissä.
1928 ja oli vuoteen 1931, kunnes läksi Viipurin sotaväkeä ja niin poispäin. Ja mulla on tässä isävainaan albumi, jossa on kuvia sekä tuosta paloasemasta, se oli vanha valkoinen kivirakennus silloin, ja sitten tästä seudusta, ympäristöstä, lapsista, että jos meillä on aikaa, niin jätetään tämä johonkin, niin sitä saa vaikka sitten vilkaista, että ollaan sillä lailla niin juurilla. Ja toinen juttu, että saan puhua nyt kirkossa. Se on minulle hyvin arvokasta ja läheistä, nimittäin esi-isäni Tuomas Lind suoraan kuusi polvea taaksepäin oli Lammin kappalainen. Ja häntä arvostettiin kovasti, se oli 1700-luvulla, kun hän ison vihan ja pikkuvihan aikana pysyi seurakuntansa parissa koko ajan. Eli se oli papeille vaarallinen tehtävä, kun Venäjän silloin sotaväki marssi Suomeen. Että tällaisia ihania tuntoja ja muistoja tästä paikasta ja seudusta. Toimittajan työ on palveluammatti, aivan kuin isäni ammatti palomiehenä tai sairaanhoitajan ammatti. Meidän tehtävämme on hankkia, välittää ihmisille heidän elämäänsä helpottavia, hyödyllisiä tietoja. Ja meidän täytyy tarjota ne sellaisten lisätietojen kerran, että me pystymme ne hyväksemme käyttämään. Ja toden totta palveluperiaatteeseen kuuluu se, että uutiset tarjotaan sellaisella kielellä, että ne ovat helposti ymmärrettäviä ja kertakuulema. Silloin kun puhutaan radio- ja televisio-uutisten kielestä, niin se täytyy olla kertakuulemalla selvästi ymmärrettävissä, koska ihminen ei toisin kuin lehden lukiessa pysty tarkistamaan taaksepäin sitä epäselväksi jäänyttä kohtaa. Minä ajauduin toimittajan ammattiin hyvien opettajien innoittamana. Mä luulen, että monella on hyvät muistot koulusta ja opettajista, jotka saattavat tuhota kiinnostuksen johonkin asiaan tai nostaa sen todella lentoon ja mieli hyvää tuottavaksi harrastukseksi ja työksi. Puhuin kerran senioriopettajien juhlassa Lahdessa ja silloin minulla tämä opettajan ammatti, johon minä itsekin aloin opiskella. Ja sitten olen ollut opettajan kanssa 50 vuotta naimisissa ja enkä malta olla hyvällä sanomatta erästä sitaattia, kun Arvo Salo televisio-ohjelmassa sanoi, että ketä jumalat vihaavat, sen ne panevat pedagogin puolisoksi. Kaikki opettajien kanssa olleet tietävät, että opettajat opettavat. Ja mä olen erittäin kiitollinen siitä, että minua on opetettu. Kun minä olin sitten nuorena television uutistoimittajana ruudussa, niin alakansakoulun opettajani Lauritsalan Kauppalan Kaukaan kansakoulussa, hänellä oli tällainen karjalainen kaunis nimi kuin Sievä unelma poikkeus. Ja hän oli katsonut televisio-uutisia ja sanonut, että minä opetin tuon pojan lukemaan. Ja siellä se nyt lukee koko kanssa. Ja toinen mainitsemisen arvoinen opettaja, joka on elämäni vaikuttanut, on opetusneuvos Arvi Luukka, jonka 90-vuotispäivinä sain olla pari viikkoa sitten opettamassa. Ja tästä opettajateemasta voisin jatkaa ja siirtyä sitten tähän kieleen. Jos ei ole tosiaan mitään mystistä tai ylimaallista, että kyllä kieli, jota me kaikki osaamme, on rakas ja hyvä asia, siitä kyllä kannattaa pitää huolta. Ja tässä mielessä minä olen yrittänyt pitää työkalustani huolta, niin kuin kirvesmies pitää työkalustani.
toisistaan huolta. Ja siellä opettajien päivillä sain idean sanoa, että ammateista tärkein on opettajan työ ja oppiaineista tärkein on äidinkieli. Pysähdyimme opettajavaimoni kanssa pohtimaan näitä melko rohkeita väitteitäni ja totesin, että kyllä asia niin on. Kaikkiin ammatteihin tarvitaan nimittäin sitä, että joku opettaa toisen ammattiin. Äidinkieli taas on kaiken oppimisen perusta. Se on ihmisen oman arvon tunnon kivijalka ja väylä kaikkien muiden kouluaineiden vieraiden kielten, jopa matematiikan opiskelijoille. Usein kysytään, mikä on ihmisen tärkein tehtävä. Ihan että se on kehitellyt ajatuksen, että se on kulttuuriperinnön siirtäminen sukupuolelle.